ei onnistunut. Ai, jos et sä olis halunnut? Niin, jos mä olisin halunnut. No eihän me nyt sitä päätetä milloin sä meet kotios. Jos sä haluat johonkin tiettyyn X-paikkaan, mä kysyinkin, että mennäänkö Loimaalla, Tamperettakin jonnekin. Turkuakin taidettiin ehdottaa. Oi vittu! Lopeta! Lopeta! Osku, irrota musta saman tien nyt! Irrota musta! Irrota musta, Osku, saman tien! Ulos autosta, ota sun tavarat! Se on kaikki hyvin. Lopeta! Aivan oikeesti. Sulla ei ole oikeutta koskea toiseen ihmiseen. No mut sä oot huoras. Sillä on mitään väliä. Mä voin olla ihan mikä vaan. Niin. Vaikka mä olisin huora horata joku, niin ei sillä ole mitään väliä. Miten niin ei oo? Miksi sä hakkaisit joku huorana? Miksi sen? Onks tästä kontenttia, mitä sä haluat? Sä et oo ikinä mulle mitään kontenttia luvannut. Sä et koskaan luvannut tulla meille. Sä et koskaan tehnyt mitään se 50 eteen, mitä mä lupasin sulle. Et koskaan Koska tehnyt. sitä ei oo tullut vielä. Sä et oo missään kohtaa tehnyt yhtään mitään vittu kontenttia. Et missään kohtaa. Mitä sä huudat mulle? Pääkki. Sä tulet tänne niinku aukamaan toisen ihmisen autoon sun omaa päätäsi. Mitä sitten? Ja sä olet pyytänyt mut itse vartavasta VT:ksi. Niin on pyytänyt. Niin, ja nyt sä raivoat siitä, kun mä olen täällä kuitenkin paikalla. Sä et oo missään kohtaa ollut VT. No okei. Mä oon sanonut, että sä oot VT, sä et oo missään kohtaa ollut VT. Okei. Et missään kohtaa. Selvä. Niin. Sit mä en ole ollut. Et oo ollut. Noniin. Asia fine. Aloit vai? Osku, sä et oo mikään hiljentämään ketään ihmistä. Mulla on puheoikeus niin kaikilla muillakin. Mitä vittua? Osku, rauhoituu! Lopeta! Mikä sun ongelma on? Vittu, vapaa. Osku, rauhoitu! Toi ei auta yhtään mitään. Voitko lopettaa? Lopeta! Mutta ei siinä. Pyydä kaikki kaveristaan. En mä pyytäis ketään vittu tänne. Pyydä tänne. Mä tapan ne. Älä vittu aloita. Mä aloitan. Just niin. Aha. No sit mä voin lähteä vittuun täältä. Lähde menee sitten. Lähde menee. Selvä. Älä sit please käy mun päällä, on keltti. En. Mä käyn vaan sun kavereini päällä. Mistä ne on? Voiko sä nyt vittu rauhoittua? Mikä vittu sun ongelma on? Käyttäydy niinku vittu aikuinen ihminen, etkä tommonen vittu kakara. Mieti vähän mitä sä vittu puhut. Ja milloin sä vittu toimit. Pääkin. Juu, mä pidän päinäkin kyllä.
Ja by the way, Älä vittu rupee enää lässyttää. Älä rupee enää lässyttää. sulle ei ole ketään kavereita, jotka tulis mua haastaa, ei ketään. Ei mua kiinnosta vittuukaan. Mä en tarvi kavereita vittu haastaa sua. Ei muokaan, kun mä seffaan ne kaikki. Kun sä oot vaan niin vittu perseestä. Ai kun sä juot liikaa. Aina kun sä juot liikaa. Susta tulee ihan vitun persereikä. Tommosen ihmisen kanssa ei voi olla kauaa. Mäkin oon kerran tässä ehkä just vittu tunnin. 1,5 olee. Ja nyt mä jo lähden vittuun sen takia, että sä oot noin vitun paska. Mut ei se mitään. Ei mun ongelma. Ei ookaan. Pidä itsestä huoli. Ei turpaa vittu saman tien. Hakataan ne vitu äijät. No me hakataan ne, jos ei sinne. Hei. Jos ne on jotain semmosia pikkuukkoja, semmosia pienempiä, niin piestää ne ja vie ne viinat. Me vittu hakataan ne. Jos se pullo ei oo sinetöity, niin vittu me vertaan ne ulos sieltä autosta. Joo. Ulos autosta ja hakataan paskaksi. Joo. Ja vie se pullo niiltä. Niin. Joo. Jos ne alkaa kuseettaa jotakin.